there pretty fast. I'll get up on my own two feet. I always believed that I was free. Mennä tyhmät kuin panna käy. Tuonne. Pääskö sä tätä videoa ja me selitellään? Behind it now, I won't wait for something to bring me round and smile. 'Cause that only sticks for a while, then I'm back again. Oh, I'm a master pretender. Anna sai kalat. Onko se video? On. Oikeastaan siimata. Vai jääkö se kiinni jonnekin? Kala karkas. Siellä oli. Kato. Kävi syömässä sen marun. The fishy had been eating. Nice one, fishy. Moninkilainen oli mikä karkas. Ainakin 5. Tässä mussutetaan evästä. Eväs on hyvää. Hei, miksi ei tarkenna? Mm. Tässä on villapaita, vähän viluon. Heti kun pysähtyy, niin vähän hiki tuli tossa nousteesta. Evästauka. Rudfjelletin huipulla. Eilen paistettiin lettuja ja hengitys höyrysi, villapaidat ja villasukat päällä. Tänään sitten on tällaista. Eli täällä paljon jaloin bikinit päällä Kalojan rannalla. Joen vesi on ehkä alle 5 asteesta, mutta keli ei ole yhtään lavastettu. Eli täällä on just niin lämmintä kuin miltä kuvasta näyttää. Tunnelma on välimerellinen. No niin, tässä hullu suomalainen menee uiskentelemaan. Lampibambeja. Herättiin siihen, kun lampaat tuli tähän laiduntaan. Tässä on paljon niille hyvää ruohoa. Tuossa toi nämä lapsukaiset, niin semmonen yksi, jolla on musta läikkö kyljessä, kävi juomassa meidän kylpyvesiämpäristä. Toi toinen on grillaamassa tuossa. Tässä norjalainen kesämaisema, heinäkuun ensimmäinen, järvi on jäässä. Muritsi sekoilee. Hei,
kerran mun piti kaivaa kameran, mutta neglaksella meni hermo, kun mun käsi oli liian lyhyt ja mä en yltänyt. Ja sit sen piti ite nousta kuskin paikalta ja mennä tuonne takaluukulle ja sitten sen repusta kaivaa sen pitkällä kädellä se sieltä pohjalta. Ja sitten se itekin sanoi, että se oli hankalasti siellä ja ymmärsi sitten koi, että mun oli vaikea se sieltä saada. Mutta onneksi se haki sen sitten itseään. Nyt tilanne on se, että tässä voidaan kuvata lomavideoa ja matka voi taas jatkua lopultakin.